Terve kaikille ja hyvää kesää. Mun nimi on Aino Harvala ja saatatte ehkä tuntea mut jostain aikaisemmista pelikasvatusyhteyksistä. Mä työskentelen tuolla EHYT ry:llä tämmöisessä pausehankkeessa projektipäällikkönä, mikä keskittyy nuorten digitaalisten medioiden käyttöön. Tässä tapauksessa tosiaan digitaaliset mediat tarkoittaa digipelejä ja sitten sosiaalista mediaa. Ja tämä hanke on just alkanut, ja sen takia mä vähän ajattelin kertoa teille, että missä mennään tällä hetkellä. Eli meillä on tosiaan kyseessä 3-vuotinen hanke, ja se on osa meidän EHYTin tosiaan pelikasvatustoimintaa, eli meillä on ollut pitkät perinteet EHYTillä tässä aiheessa, ja osa myös perustoimintaa on esimerkiksi meidän oppitunnit, joita me käydään pitämään peruskouluissa. Ja tämä meidän uusi hanke limittyy tavallaan tämmöiseen riskien ehkäisyn ja myös pelihaittojen ehkäisyn kenttään, mutta tehdään toki hyvin kasvatuksellisella otteella niin kuin kaikkia meidän työtä. Ja meidän tosiaan tavoitteena on kehittää työvälineitä kasvattajille ja nuorten tähän nuorten digipelaamisen somen käyttöön liittyvien haasteiden tunnistamiseen ja sitten tämmöisten vaikeampien tilanteiden ratkaisemiseen. Ja minkä takia me tehdään tätä, niin tosiaan, koska olen aika kauan tehnyt tätä hommaa, että esimerkiksi käynyt kouluissa, pitää oppituntia ja kohdannut paljon vanhempia, kohdannut paljon ammattilaisia, niin sitä kautta on sitten tullut tietoon tosiaan, että siellä on jonkin verran sitä huolta ja keinottomuutta ja muuta. Ja sitten tosiaan esimerkiksi tuo puhelin itsessään niin kuin laitteena on tosi haastava, joka linkittää sitten ne, niin kuin monia tällaisia ilmiöitä toisiinsa, esimerkiksi just pelaamisen somen käytön ilmiöitä, mistä tuossa kohta puoleen kerron vähän lisää. Ja meidän ensisijainen kohderyhmä on tosiaan nämä aikuiset, mutta sitten välillisenä kohderyhmänä myös nuoret ja nuoria myös sitten osallistetaan tähän meidän toimintaan kyllä, tai tähän kehitystyöhön oikeastaan. Ja meidän semmoinen tapa työskennellä on tämmöinen tiivis yhteistyö kasvattajien kanssa, eli sen sijaan, että me jotenkin poteroissa pohdittaisiin näitä, niin me mennään sinne kouluihin ja me mennään sinne perheisiin ja me keskustellaan ihmisten kanssa ja otetaan selvää siitä niistä aiheista, mitkä heitä siellä mietityttää pelaamiseen somen käyttöön liittyen ja mihin he kaipaisivat sitten esimerkiksi apua. Ja tähän me sitten lähdetään kehittämään ja tarjoamaan työvälineitä heidän arjen tueksi. Työvälineet täysin muotoutuu sen kautta, että minkälaisia ilmiöitä sieltä nousee, minkälaisia huolia heillä on, minkälaisia tarpeita me nähdään, että heillä voisi olla. Ja nämä tietenkin sitten saattaa olla hyvin erityylisiä nämä työvälineet, arjenhallinnan apuvälineitä, keskustelumalleja tai sitten esimerkiksi kodin ja kouluyhteistyön tukemista, mikä nyt on noussut ainakin tässä kohtaa meidän aineistosta aika vahvasti, että siihen tarvittaisiin tukea. Ja loppupeleissä me sitten viedään kaikki meidän kehittämät työvälineet tosiaan verkkoon, kehitetään sinne tämmöinen toimintamalli, mikä toimii hyvin erilaisiin tilanteisiin tavallaan, sieltä voi sitten vähän räätälöidä itselleen sopivaa settiä. Hankkeesta sen verran, että tosiaan me ollaan aloitettu vasta nyt maaliskuun eka päivä, ja tässä on 2 työntekijää tällä hetkellä, eli minä ja Maria Kankkunen, ja syksyllä sitten mukaan tulee myös 3. henkilö. Ja tosiaan tämän 3 kuukauden aikana me ollaan nyt toteutettu jo tällainen kysely, mikä liittyy meidän hankkeen alkuselvitykseen, ja tämä selvitys julkaistaan näillä näkymin marraskuussa, mikä on sitten meidän tämmöinen niin kuin deadline oikeastaan, mutta toivotaan, että pysytään sitten aikataulussa, eli peliviikolle periaatteessa saisi jo sitten hyvää dataa meiltä. Ja tässä tämän vuoden aikana tulee mukaan myös noita ensimmäisiä yhteistyöperheitä ja yhteistyökouluja, eli me alkuun mietittiin, että me oltaisiin jouduttu erikseen heitä etsiskelemään, mutta he ovatkin sitten tulleet meidän luokse, joten meillä on aika kivasti nyt jo yhteistyökumppaneita tässä mukana tässä kohtaa. Koko ajan tosiaan on tarkoitus lisätä sitten tässä mukana olevien perheiden ja koulujen määrää.
ja myös sitten kevyemmällä otteella on mukana testaajia näistä kohderyhmistä, eli he testailevat sitten tämmöisiä yksittäisiä välineitä sen sijaan, että olisi sitoutunut sitten pidemmäksi aikaa. Ja kahden seuraavan vuoden aikana tosiaan meidän on sitten tarkoitus pikkasen keskittyä enemmän siihen työvälineiden kehittämiseen ja testaamiseen ja sitten osallistaa nuoria mukaan tähän, mikä tämän vuoden osalta on jäänyt, ja sitten myös pilotoida, levittää niitä meidän malleja. Ja 2025 vuoden loppuun asti on sitten hanke. Ja vaikka mun aika on hyvin rajallinen tässä, eli en pysty ihan kaikkea kertomaan teille, mitä tällä hetkellä tiedetään, niin mä tiisaan vähän tämän meidän selvityksen tuloksista teille. Eli toteutettiin tosiaan, meillä oli kuukauden auki tämmöinen verkkokysely, jossa oli yli 20 kysymystä ja osa oli tosiaan avokysymyksiä ja sitten suurempi osa oli monivalintakysymyksiä ja suunnattiin tämä vanhemmille ja sitten ammattikasvattajille tämä meidän kysely ja saatiin siihen sitten, eli he sai vastata tosiaan kokemuksia ja näkemyksiä tähän nuorten digipelaamisen somen käyttöön liittyviin ilmiöihin ja haittoihin, ja nyt korostan tosiaan, että nämä on siis heidän kirjoittamiaan kokemuksia tässä kohtaa, että jos mä viittaan kohta puoleen johonkin, että kuinka paljon nuoret tekee jotakin, niin se on vanhempien tai opettajien tai muiden kouluammattilaisten raportoiva. Ja me saatiin tosiaan 884 vastausta, eli ihan tosi hurja määrä tässä kuukaudessa. Ja näistä 504 oli huoltajilta ja 380 oli koulun henkilöstön jäseniltä. Ja vastauksia tuli suomeksi yli 80% ja ruotsiksi kuitenkin myös tosi kivasti 18%. Ja käytännössä koko Suomi tuli katettua, että mitä mä katsoin niitä maakuntia, niin siellä oli lähestulkoon. Kyllä taisi olla kaikki tai ehkä yksi puuttu. Ahvenanmaalta ei tullut yhtään. Vastaajista 57% oli huoltajia, 43% oli koulun ammattilaisia, eli aika tasaisesti tuli myös näitä niin kuin eri ryhmiä. Mutta ammattilaista sitten jakaantui kyllä opettajiin suurin osa, eli melkein puolet oli opettajia, jotka vastasivat. Mutta myös muita vastaajaryhmiä sitten oli, koska tätä oli näin paljon tätä aineistoa, niin se on myös merkittävää, että siellä oli sitten kuraattorit 10%, koulunkäynninohjaaja ja kouluohjaaja 10%, opoja 7%, terveydenhoitaja 6%, koulunuorisotyöntekijöitä 5% ja niin edespäin. Eli siellä oli tosi paljon eri ammattiryhmiä sitten kuitenkin mukana. Ja tosiaan tähän selvitykseen sisältyy tämän kyselyn tulosten ohella sitten myös teemahaastatteluja, mitä me ollaan tehty sekä huoltajille että koulun henkilöstölle. Ja lisäksi kirjallisuuskatsaus, joka meidän tutkija tekee. Ja nyt sitten tosiaan mä näytän teille näitä alustavia tuloksia hieman. Eli tosiaan, koska tätä selvitystä ei ole vielä julkaistu, niin pyydän, että näihin ei viitattaisi, koska ei ole mitään laista julkaisua, mihin voisi viitata. Mutta tämä voi kuitenkin ehkä olla teistä kiinnostavaa, niin siksi nostin nämä tähän. Eli me kysyttiin tosiaan noilta huoltajilta heidän yläkoululaisten nuorten pelaamisesta myös tämmöisiä niin kuin yleisiä kysymyksiä, ja sitten tosiaan niitä nyt tähän vähän nostelin. Eli meitä kiinnosti ensinnäkin se, että minkälaisilla laitteilla siellä pelataan siellä kotona, ja 80% nyt sitten huoltajista ilmoitti, että heidän nuorensa pelaa mobiililla, mikä on aika iso määrä, ja sitten 54% pelasi sen lisäksi myös tosiaan tietokoneella ja konsolilla. Eli molemmat oli tietokone ja konsoli, toi 54. Sitten peligenreistä tämä aika lailla juttelee sen kanssa, mitä me tiedetään jo, mutta yleisemmin nuoret pelas hiekkalaatikkopelejä, kuten Minecraftia, eli me annettiin heille tämmöisiä genrevaihtoehtoja, joista he valkkasivat jotain esimerkkipelejä. Ja sitten free-to-play-pelejä 40% ja ammuskelupelit, kuten CSGO, 37%. Ja yli 60% katsoi myös tosiaan pelivideoita ja lähetyksiä tässä kohtaa sen niin kuin pelaamisharrastuksen ohessa. Sitten noin kolmas osa osteli pelien sisäistä virtuaalista tavaraa, mutta tosiaan sitten 9% vaan availi
lootboxeja, tosin tässä ehkä kyse on nyt ehkä sitten siitä, että tietääkö huoltaja, että avataanko vai ei, mutta 9% ilmoitti, että lootboxeja availlaan. Ja 30% vähän vajaa viihtyi sitten myöskin tämmöisissä someyhteisöissä, mitkä liittyy pelaamiseen. Ja mitä noihin haittoihin tulee, niin erityisesti tosiaan aikuiset mainitsi haitat ajankäyttöön liittyen, ja tämä ajankäyttö on kanssa aika laaja käsite, eli tämä sitten niissä avovastauksissa tarkentuu, että mitä se niinku tarkoittaa, että aika useinhan siihen liittyy tämmöisiä niinku arjen hallinnan teemoja. Ja tosiaan se oli ihan silleen merkittävää, että se 70% vanhemmista ja 9% ammattilaista ilmoitti tuon ajankäytön haitaksi. Ja tosiaan sitten siellä näkyy muissa vastauksissa, joita oli huomattavasti sitten vähemmän huoltajien kohdalla, mutta ammattilaisten kohdalla kyllä niin kuin erottu myös sitten arjessa jaksaminen ja vaikutukset mieleen, elämänhallinta, ihmissuhteisiin. Ja tämä oli huomattava myös tosiaan, että tuo ammattilaista raportoi niitä paljon enemmän niitä haittoja kuin huoltajat, mikä tietenkin voi johtua siitä, että siellä oli esimerkiksi kuraattoreita ja terkkareita vastaamassa, ja myöskin sitten puhutaan nuorten niin kuin ryhmistä, puhutaan paljon enemmästä määrästä nuoria. Hyödyt oli sitten huoltajahavainnoissa, tai tämä oli oikeastaan mielenkiintoista, että hyödyt nostettiin enemmän niin kuin esiin huoltajien havainnoissa kuin haitat. Eli ihan selkeästi huoltajat havaitsevat noita hyötyjä paljon enemmän. Ja yleisin hyöty oli kielitaidon kehittyminen, mikä ei ole millään lailla yllättävää myöskään. Tässä on vielä tämmöinen pylväsdiagrammi, josta näkee tosiaan ton eroavaisuuden huoltajien ja ammattilaisten näkemysten välillä. Ja myöskin tuolla on tuo en ole huomannut pelaamisessa haittoja, missä pelkästään oikeastaan huoltajat on vastanneet. Noin 17% muistaakseni vastasi, että ei ole havainnut mitään haittoja. Ja tässä on hyötypylväät, jotka taas sitten hyvinkin paljon juttelee keskenään huoltajien ja ammattilaisten välillä. Ja siellä tosiaan nousee yli 50% kielitaitoa, tekninen osaaminen, onnistumisen elämykset, yhteisöllisyyden kokemukset muun muassa. Somen käyttöön liittyen sitten kysyttiin samoin, eli tosiaan nämä huoltajat vastaili heidän lastensa somen käytöstä, ja täältä suosituimmiksi somepalveluiksi nousi WhatsApp yli 90%, YouTube 80%, Snap 87%, TikTok 74, Instagram 66, ja Instagram on ehkä pikkasen semmoinen, joka on nyt laskemassa, mutta silti yli 60%. Discordia käytti huoltajien mukaan 30% nuorista. Ja näistä, ketkä somea käyttävät, niin 95% katsoo videoita. Sitten siellä jutellaan paljon kavereiden kanssa, pidetään yhteyttä myös perheeseen huomattava määrä ja etsitään tietoa. Tässä oli iso ero, eli sitten kun kysyttiin, että miten usein näitä haittoja havaitsee, niin 15% huoltajista kertoo havaitsevansa päivittäin, ja vastaava luku oli ammattilaisten kohdalla 59, mutta taas kerran tämä liittyy siihen, että siellä enemmän kohdataan niitä nuoria siinä arjessa todennäköisesti. Ja ammattilaisten yleisimmin mainitsemat haitat oli tosiaan nämä haitat suhteessa. Tässä pikkasen enemmän korostui kuin pelaamisessa, niin haitat suhteessa mieleen. Sitten oli se ajankäyttö ja ihmissuhteet, keho ja elämänhallinta myöskin näkyy siellä. Ja vanhemmat jälleen tuon ajankäytön sieltä huomasi. Ja tosiaan tässä kohtaa oli tuo 21% huoltajista, joka sanoi, että ei ole havainnut haittoja lainkaan. Ja ammattilaisista vastaavasti vain 0,3% näin. Ja yleisin hyöty, mikä liitettiin someen, oli yhteydenpito somen kautta. Tässä näkee myös näitä pylväitä, eli siellä on tosi isoja eroja nyt sitten näiden ryhmien kesken. Ja yleisimmät haitat tosiaan, mitä sieltä noi ammattilaiset nostaa, on justiinsa nämä, mitä tässä mainitsin. Ja sitten vanhemmilla taas menee alle 30% kaikki noi
muut haitat paitsi ajankäyttö. Ja tässä on näitä, nämä on myös hyvin samantyylisiä nyt sitten, kun puhutaan hyödyistä, eli somen käytön hyödyistä. Sieltä löytyy tuo yhteydenpidon lisäksi yhteisöllisyyden kokemukset. Ja esimerkiksi ammattilaiset näkee, että se auttaa tämmöisten niin kuin samankaltaisten ihmisten löytämisessä eniten. Ja sitten vanhemmat taas näkee esimerkiksi, että tietoa voi lisätä somen kautta, mutta ammattilaiset taas sitten eivät ehkä jaa yhtä paljon tätä kokemusta. Ja avovastaukset, joiden analyysi on vielä kesken, niistä mä mainitsen ihan pikkasen vaan. Eli avovastauksia annettiin tosi paljon ja moni vastaus oli tosi kuvaava ja siellä kuvailtiin tilanteita hyvin paljon. Ja aika monessa näissä sitten mainittiin monia erilaisia asioita liittyen niin kuin esimerkiksi haittoihin siinä samassa vastauksessa. Eli puhutaan tämmöisistä kokonaisuuksista. Pelaamisen somen kohdalla yhteisinä tekijöinä oli nukkumiseen ja syömiseen ja koulunkäyntiin liittyvää tämmöistä hapuilua. Ja sitten tosiaan mieleen vaikuttavista asioista pelaamisen kohdalla erityisesti oli nämä tunteiden hallinnan vaikeudet ja hermostuminen. Ja huoli addiktiosta mainittiin molemmissa monta kertaa. Someen liitettiin sitten ehkä niin kuin enemmän tämmöisiä itsetunto-ongelmia. Negatiivista kehonkuvaa mainittiin paljon, vertailua toisiin, joita somessa näkyy, tai julkiksi, joita somessa näkyy. Lisäksi levottomuus ja semmoinen niin kuin pakonomaisuus ikään kuin vastailla viesteihin sekä sit kiusaaminen nousi aika isosti siellä. Ja huolissa oltiin, varsinkin opettajat oli tosiaan siitä huolissaan, että voidaan saada väärää tietoa somepalveluista, jos käytetään tietolähteenä somea. Ja tosiaan aika yksilöllisiä tilanteita oli paljon, ja vaikka näistä löytyi näitä yhteisiä teemoja, niin siis myös oli hyvin paljon semmoisia, että tietää, että niihin pitää paneutua enemmän, jotta ymmärtää sen ilmiön täysin. Ja tosiaan sit osa tästä huolesta ja tuen tarpeesta oli myös semmoista, jota oli vaikea selkeästi määritellä ja joka tartti sitä niin kuin tarkempaa keskustelua, mitä sitten esimerkiksi näiden haastattelujen kautta pikkasen sai avattua. Ja mulla on minuutti aikaa, kerron vielä viimeisen asian, eli mitä me tehdään seuraavaksi. Me ollaan nyt saatu tämän meidän kyselyjen ja haastattelujen kautta tosi arvokasta tietoa siitä, että minkälaisia tämmöisiä haasteellisia tilanteita ammattilaiset ja huoltajat tällä hetkellä kohtaa kodeissa ja kouluissa ja minkälaista tukea he kaipaisivat siihen. Ja meidän selvitys julkaistaan tosiaan silloin loppuvuodesta, jolloin sitten tämä kaikki data on teillekin saatavilla. Ja mitä me sitten hankkeessa tehdään, niin me lähdetään rantautumaan sinne koulujen oppilashuoltoryhmiin ja sitten perheisiin, jotka on halunneet, että me heille tukea annetaan. Ja lähdetään sitten kehittämään näitä meidän työvälineitä ja pohtimaan sitten näiden yhteistyökumppaneiden tilanteita vähän tarkemmin. Ja nuorten kanssa me pyritään keskustelemaan nyt tässä vuoden vaihteen aikaan, esimerkiksi oppilaiden, jotta sitten se niin kuin kouluun liittyvät ilmiöt niin kuin jotenkin paremmin hahmottuisivat kaikkien näkökulmasta. Kiitos. Ja mulle saa, aikani on siis tässä, mulle saa laittaa kommentteja, kysymyksiä Discordiin. Ja, tai sitten mikäli haluatte lähettää minulle sähköpostia, niin löytyy tuosta tuo sähköpostiosoite. Ja meidän myöskin hankesivuja voi käydä seuraamassa osoitteessa ehyt.fi/pause.